Se oli aika outo. Tässä on Eemil koira. Eemil on asunut aika pitkään. Mä menin tarhalla. Hajuhuimista, hän on aivan ihmeessä, en tiedä miten hän liittyy. Eemil on selkeästi aika tommonen leikkisä koira ja kaipaisi vähän tekemistä. Hienosti tuli tervehtimään meitä ja innostui selkeästi tästä huivileikistä. Hän tykkää tosi kovasti rapsutuksista, että hän välillä ihan kiipeä syliin rapsutettavaksi. Joo. Juu, hän ihan teilas Nina alkuun tuonne sivulle ja tuli syliin rapsutuksille. Ha ha ha!